Savonin ammattikorkeakoulu ja tulevaisuuden tuotteet on ollut tukemassa uusien keksintöjen lanseerausta ja asiakkaalle tunnetuksi tekemistä. Ja nyt meillä on tässä yksi tämmöinen esimerkki, mitä tulevaisuuden tuotteet toiminnan kautta on saatu markkinoille ja ulos. Eli uloskääntyvä vaatetanko on tämä. Onko nyt sitten keksintö vai innovaatio? Joko tämä on ihan Kati Lienonen saatavissa yleisölle? Kyllä on. Tämä on ihan tuotteistettu ja meillä on jopa muuta vielä jälleenmyyjiäkin. Miten tulevaisuuden tuotteet on auttanut teitä saamaan tämän markkinoille? No oikeastaan aika paljonkin. Että meillä on ollut tuolla Kuopion City Marketissa kolmisopella tilaa, missä me ollaan saatu pitää tätä esillä. Ja sitä kautta ollaan saatu sitten asiakaspalautetta ja muutenkin nähty, että kiinnostaako tämä ihmisiä. No millaista asiakaspalautetta käyttäjiltä, kokeilijoilta on sitten saatu? No erittäin positiivista. Jokaisellahan on se sama ongelma, että kun ne vaatteet ei vaan mahu sinne komeroon ja sitä henkaritilaa nimenomaan tarvittaisiin lisää, niin kyllä me ollaan saatu niinku rohkaisevaa palautetta sieltä. Tuliko sitten asiakkaalta jotain muutosehdotuksia tai parannusehdotuksia siihen alkuperäiseen versioon? Joo, no kyllähän siitä oli apua just tässä mekaniikan käytössä. Että nähtiin, että ymmärtääkö ihmiset tämän aukaisumekaniikan ja millä tavalla sitä saataisiin paremmaksi. Mm. Et saatiin pientä hakasta tuohon huomioimaan, että mistä se aukeaa, se säppi ja näin. No nyt tietysti tämä keksintö on tällä tasolla, nyt se on jo saatavissa kaupoissa, mutta entäs tämä fyysinen valmistus, missä tämä tehdään? J-Metallikaluste Kuopiossa valmistaa sitä ja sekin on itse asiassa tämän tulevaisuuden tuotteet ansiota tavallaan, että saatiin tämä hyvä metallifirma itselle, että sen metallifirman ihminen oli itse käynyt katsomassa tätä tuotetta. Ja hänellä oli heti jo selvä visio, että miten tämä täytyy toimia. Mitenkäs nyt sitten tämä tuote saadaan asiakkaille, kuluttajille, loppukäyttäjille? Nyt on saatu jo käytännön kokemuksia, tuotetta on vähän hiottu. Miten se saadaan sitten asiakkaiden tietoon? No jälleen myyjiähän tässä etsitään. Ja nyt meillä on seuraava etappi päästä Hapitare-messuille Helsinkiin syyskuun alussa. Sinne ollaan siis menossa. Sanotaan, että suuret keksinnöt on loppuviimeksi kuitenkin aika yksinkertaisia ja simppeleitä. Omalla tavallaan tämäkin on totta kai sitä. Mutta miten tämä syntyy? No, minun mieheni on alun perin, tai onkin, taloushallinnon ihminen. Ja yksi päivä se vaan sohvalla kahtoi semmoista ohjelmaa kuin Amerikan hullut keksijät. Ja sitten se sanoi, että minä kyllä keksin jotakin parempaa. Ja siitä se alkuponnistus niin kuin lähti. Ja sitten loppu tulikin siitä ihan tarpeesta, kun ne vaatteet ei tahon mahtua. Meilläkään. No, mutta nyt mahtuu. Eli vaikka voisi ajatella, että tämän kaltaisen keksinnön takana on nainen, niin tässä menikin nyt toisinpäin. Niin. Kyllä näin siinä kävi. Hyvä, kiitoksia Kati. Hyvä, kiitos.